Joo, kiitos puheenjohtaja. Hyvät seminaarin osallistujat ja ammatillisen koulutuksen kehittäjät. Niin kuin puheenjohtaja tuossa totesi, niin meillä on todella tämmöinen, niin kuin, no onko nyt kolmi- vai kaksiosainen esitys. Et mä luulen, että Outi ja Sari tulee ehkä yhdessä tänne lavalle ja esittelee semmoista kuin Luotain hanketta tai oikeastaan Luotain toimintaa, mikä on keudassa vireillä ja se liittyy tämmöiseen uusi osaajahankkeeseen ja on ehkä yksi esimerkki sitten siitä, miten tämmöistä kehittämistoimintaa juurrutetaan sinne käytännön arkeen. Ja mulla on semmoinen tuntumakin, että pääsette jopa tekemään jotain sitten sen Outin ja Sarin esityksen aikana. Että voitte jo valmistautua henkisesti siihen, että pääsee jotain tekemäänkin. Mulla on yleensä näissä esityksissä niin joku kalvo keudasta, eli Keski-Uudenmaan koulutuskuntayhtymästä. Nyt en sitä tähän laittanut, mutta ajattelin nyt kuitenkin sanoa muutaman sanan, eli Keski-Uudenmaan koulutuskuntayhtymästä tullaan, eli keudasta, ja keudahan toimii tuossa Keski-Uudenmaan alueella. Ja ollaan siis, niin kuin nimi sanoo, niin ollaan kuntayhtymä, ja se tietysti tuo meidän toimintaan sitten tiettyjä erityispiirteitä. Meillä on opiskelijoita, no oikeastaan nyt tilastointipäivä on niin lähellä, eli meillä on näitä niin sanottuja yksikköhintaisia opiskelijoita nyt sitten eilisen tiedon mukaan niin 4811, eli ylitettiin yhdellä se meidän järjestämislupa, ja meillähän ollaan semmoisella alueella, että ministeriöhän antoi meille vielä 260 lisäpaikkaa tälle vuodelle, ja me kaikki nyt saatiin kyllä täyteen, mutta ihan kovaa markkinointia ja kovaa ponnistelua se vaati. Opiskelijoita on siis yksikköhintaisia 4810, kaiken kaikkiaan meillä on vuosiopiskelijoiksi muutettuna noin 8000 opiskelijaa. Ollaan Suomen yhdeksänneksi suurin ammatillisen koulutuksen järjestäjä. Meillä on henkilöstöä noin 650 ja vielä tänä vuonna liikevaihto on noin 60 miljoonaa ja ensi vuonnahan siitä sitten lähtee se 12,5%. Mutta mennään nyt tähän päivän aiheeseen ja tähän oikeastaan erinomaisella tavalla toi Markku avasi tätä johtamisen problematiikkaa ja sitten toisaalta tätä strategiatyötä. Ja se, mitä mä ajattelin esitellä, on se, että mä esittelen tämän keudan strategian, joka on nyt sitten suhteellisen tuore, ja käyn sitä kautta sitten läpi tätä, miten se liittyy myös sitten kehittämistoimintaan. Ja oikeastaan silloin, kun toi Markku tiivisti mun mielestä aika hyvin sen, että mistä siinä strategiasta ja strategiatyössä on kysymys, niin kyllähän siinä on oikeastaan siitä kysymys, että otetaan se tulevaisuus yhdessä hanskaan. Senhän voi niin tiivistää, että ei se ole sen kummallisempaa tai sen korkeanlentoisempaa, vaan kyllä pitää olla joku näkemys siitä tulevaisuudesta, mitä kohti ollaan menossa ja miten se sitten yhdessä otetaan hanskaan. Jos tuosta meidän strategiatyöstä jotain semmoisia niin avainasioita tai oikeastaan kaksi avainsanaa yrittäisi niin kuin löytää, niin kyllä toinen on se osallistaminen, mikä vilahti tuossa myös Markulla, ja toinen on sitten tämä yhdessä tekeminen. Eli ne kaksi on semmoista, mitkä oikeastaan niin kuin niiden myötä sitten se strategia käytäntöön vienti joko onnistuu tai sitten ei. Ja miten me ollaan nyt sitten tuota meidän strategiatyötä tehty? Meillähän on ollut se, että me tehdään keudassa, kun kuntayhtymä ollaan, niin kerran valtuustokaudessa ollaan tehty tämmöinen strategiatyön päivitys. Nyt sitten erinäisistä syistä tämä strategiatyö pikkasen viivästyi. Tuossa meidän alueella oli vireillä kuntien yhdistymisiä. Ne ei kuitenkaan toteutunut. Me vähän odoteltiin sitä, että toteutuuko vai ei, koska se olisi sitten heijastunut meidän strategiatyöhön. Ja nyt sitten viime vuoden, no oikeastaan vuosi sitten, käynnistettiin tämä strategiatyö. Ja strategia saatiin valmiiksi nyt sitten viime vuoden keväällä. Ja miltä se nyt sitten näyttää, niin se näyttää tältä, paitsi että tässä on nyt ensiksi sitä, että miten me se tehtiin. Meillä oli siellä erittäin laaja sidosryhmäanalyysi kesä-elokuussa, eli noin vuosi sitten. Meillä oli opiskelijat ja henkilöstö siellä mukana. Ja sitten oli tietysti nämä meidän kumppanit ja eri sidosryhmät, ja myös meidän omistajat oli siellä, keneltä sitten nettikyselyllä lähetettiin erittäin kattava nettikysely, ja sen lisäksi oli ihan haastatteluja. Me haastateltiin noin kymmenkunta sidosryhmähaastattelua, ja sen lisäksi oli myös pari opiskelijahaastattelua.
Eli tehtiin erittäin laaja sidosryhmäanalyysi. Analyysin tuloksia sitten hyödynnettiin sen strategiatyön eri vaiheissa. Me perustettiin strategiatyöryhmä ja meidän strategiatyöryhmään kuului meidän yhtymävaltuuston puheenjohtaja, yhtymähallituksen puheenjohtaja, yhtymähallituksen jäsen Tapio Bergholm, yhtymähallituksen puheenjohtajan Juha Salo ja valtuuston puheenjohtaja Seppo Larmo. Ja sitten sen lisäksi siinä oli kuntayhtymän johtoryhmä ja sitten meidän arviointijohtaja eli Tiina Halmevyö, joka tavallaan vei sitä prosessia sit eteenpäin. Me pidettiin tuolla strategiatyöryhmällä, me pidettiin 3,5 päivän seminaaria ja tässä on kyllä se huomattavaa, että me oltiin koko ajan Keski-Uudellamaalla ja koko ajan meidän omissa tiloissa. Et me ei edes käyty Tallinnassa tämän seminaarisession aikana. Se, mikä tässä on oikeastaan se, ehkä mitä tehtiin vähän eri lailla, on se, että me kilpailutettiin tähän meidän strategiaprosessiin, me kilpailutettiin fasilitaattori. Ja tämä niin kuin tiedätte, niin fasilitaattorihan ei osallistu tavallaan sen työn tekemiseen, vaan antaa ne menetelmät ja välineet, miten sitä strategiaprosessia sitten viedään eteenpäin. Ja tämä meidän fasilitaattori valmensi meidät fasilitaattoreiksi. Eli me koulutettiin Keudaan noin 50 fasilitaattoria, pidettiin 2 esimiesten työpajaa ja 1 vastuuhenkilöiden työpaja. Nämä vastuuhenkilöt tässä yhteydessä tarkoittaa nyt sitten meidän opetushenkilöstöä ja muun muassa opinto-ohjaajia, jotka veti sitten opiskelijoiden työpajoja. Ja mä sanoisin, että tämä oli oikeastaan aika hyvä ratkaisu tämä, että tällä me saatiin meille itselle sitä fasilitointiosaamista, me ollaan hyödynnetty sitä muutenkin kuin pelkästään tässä strategiatyössä. Ja tämä oikeastaan teki sitten siihen, että me tehtiin yhdessä ja me tehtiin ihan itse tätä strategiaa, että ketään muuta siitä lopputuloksesta ei voi syyttää kuin meitä itseä. Sen jälkeen, kun saatiin noin fasilitaattorit valmennettua, me pidettiin strategiatyöpajat, 44 henkilöstön työpajaa, kutsuttiin Keudan henkilöstöä, tervetuloa vaikuttamaan Keudan tulevaisuuteen. Vapaaehtoispohjalta 350 henkilöä osallistui, eli vähän yli puolet meidän henkilöstä. Pidettiin tätä kyllä ihan hyvällä osallistumisprosenttina. Me pyydettiin työpajojen vetäjiltä kommentteja siitä pajasta, ja 44, niin ainoastaan yhden pajan se ilmapiiri tai se henki oli niin kuin negatiivissävytteinen. Kaikki muut oli todella niin kuin positiivisella mielellä. Huolimatta siitä, että siellä on toki ollut jo taustalla tiedossa nämä valtavat leikkaukset, mitä ammatilliseen koulutukseen tulee, ja toisaalta sitten nämä reformin aiheuttamat muutokset. Sen lisäksi me pidettiin 14 opiskelijoiden työpajaa, ja opiskelijoita osallistui yli 120. Tässä me käytettiin enemmän pakkoa. Et kyllähän se niin on, että jos olisi opiskelijoille laittaa sen vapaaehtoisen viestin, että tulkaa vaikuttaa Keudan tulevaisuuteen, tai saat jos kertoo, että Keudan strategiaan, Niin kyllä silloin se osallistumisprosentti on huomattavasti pienemmin. Tätä me oikeasti vähän niin kuin enemmän niin kuin fasilitoitiin tai pyydettiin opiskelijoita sitten tulemaan niihin pajoihin, mutta 120 osallistui. Oli meillä toki yksikin paja, mikä perustui täysin siihen vapaaehtoisuuteen, niin siihen ei tullut ketään. No sitten kun ollaan kuntayhtymä, niin meillä on tämä kunnallinen organisaatio, niin me pidettiin vielä yhtymähallituksen strategiapaja. Ja yhtymähallitus teki siitä päätöksiä. Sitten lopullisen päätöksen tekee meillä yhtymävaltuusto tuossa toukokuussa. Ja nyt me ollaan sitten kesäkuun alusta noudatettu meidän uutta strategiaa. Ja se, miten me sitä sitten viedään sinne käytäntöön, on nämä kehittämisohjelmat. Eli niin kuin tuo Markku tuossa sanoi, niin strategiahan ratkeaa vasta sitten siitä, että miten se viedään käytäntöön. Ja näillä kehittämisohjelmien avulla me sitten viedään sitä tuonne meidän omaan arkeen. Ja nämä kehittämisohjelmat myös, niin me lanseerattiin ja tuossa Keudapäivässä, meillä on kerran vuodessa tämmöinen Keudapäivä, mihin tulee koko Keudan henkilöstö. Siellä lanseerattiin nämä kehittämisohjelmat, niitä on yhteensä 7 ja pyydettiin niihin vielä nyt sitten kommentteja ja ollaan nimetty ryhmien vetäjät. No mitä me sitten tehtiin ja mitä me saatiin aikaiseksi, niin tässä on nyt sitten se meidän strategia ja toiminta-ajatus. Tässä on oikeastaan ehkä strategiaelementeistä kaikkein vähiten liikkumavaraa. Tämä tulee suoraan meidän perussopimuksesta. Mutta ehkä oikeastaan se, mitä me tuossa päätettiin, oli se, että me ollaan käyty aika paljon keskustelua siitä, että ketkä on meidän asiakkaita, ketä varten me tätä työtä tehdään.
nyt me sitten suoraan linjattiin se, että ne on opiskelta työelämä, niin meidän ei tarvitse siitä sit enää niin kuin keskustella. Et onhan tästä näkemyksiä, että joku jopa ajattelee niin, että meidän asiakas on vaikka ministeri, joku tilaa meiltä sen koulutuksen, tai sitten meidän omistajat on meidän asiakkaita, jotka tavallaan osittain rahoittaa toimintaa ja sitten tavallaan myös tilaa sitä koulutusta meillä. Mutta kyllä me tästä lähdettiin sitten siitä, että selkeyden vuoksi kaksi asiakasta, opiskelijat ja työelämä, ja näiden ympärille nyt se strategia sitten tavallaan niin kuin rakentuu. Ja tässä yhteydessä me muutettiin myös meidän arvot. Me ei käyty tässä kauhean laajaa arvokeskustelua, mikä ehkä olisi pitänyt näin jälkikäteen ajatellen käydä. Me ei tässä vaiheessa sitä käyty, mutta ajatus on se, että me käydään tätä nyt sitten sen jälkeen, kun tämä strategia on hyväksytty, niin vähän niin kuin tehdään tähän semmoinen niin kuin strategian työkirja, missä sitten ikään kuin yhtenä tehtävänä tulee olemaan tämä arvokeskustelun käyminen. Meillä oli aikaisemmin 4 arvoa, nyt niitä on 3, eli arvostamme, sitoudumme ja onnistumme. Ja se oikeastaan, jos tuossa alussa sanoin, että meillä oli niin kuin 2 ohjenuoraa, kun tehtiin strategiaa, että se osallistaminen ja sitten yhdessä tekeminen, niin ehkä se kolmas on vielä sitten se, että me yritettiin tästä strategiasta tehdä semmoinen yleisymmärrettävä. Eli tässä ei ole käytetty kauhean paljon hienoja sanoja. Nämä on kaikki aika selkeitä suomea ja täällä ei tarvitse kertaakaan lukea strategiasanaakin, paitsi tuolla otsikossa. Ja mitä tuo arvostamme sitten on? Koulutetaan ammattitaitoisia osaajia työelämän muuttuviin tarpeisiin ja henkilöstömme on osaavaa ja osaamistaan kehittävää. Sitoudutaan, ennakoidaan tulevaisuutta, tehdään paljon yhteistyötä ja sitten kehitetään palveluja vuorovaikutuksessa opiskelijoiden työelämän kanssa. Toi Markku viittasi siihen, että onko opiskelijat se vähiten käytetty resurssi tässä ammatillisessa koulutuksessa, ja näin varmaan saattaa olla, ja miten tämäkin meiltä nyt sitten onnistuu, mutta näin me ollaan niin kuin luvattu tuossa. Ja onnistumme. Uudistumistahto, luovuus ja avoimuus. Luodaan yhdessä yksilöllisen oppimisen polkuja, huolehditaan toisistamme ja toteutetaan sovitut asiat. Ihan kovia arvoja. Sitten me ollaan aikaisemmin puhuttu aina strategisista päämääristä tai sen tyyppisistä asioita. Ja sitten oikeastaan tälläkin kierroksella me puhuttiin strategisista päämääristä tai päälauseista. Ja sitten oikeastaan aika siinä loppuvaiheessa me tehtiin semmoinen päätös tai linjaus, että jos nämä olisikin meidän asiakaslupaukset. Että nämä on se, mitä me luvataan. Ja meillä oli semmoinenkin tossa, että me kun nähtiin, että meillä on tavallaan siellä se työelämä ja sitten meillä on opiskelijat ja sitten meillä on henkilöstö, niin oli vähän sitä ajatusta, että me tehdään sitten jokaiseen ryhmään niin kuin oma asiakaslupaus. Sitten tuossa vielä viime vaiheessa me hävitettiin sieltä tavallaan taustalta ne, että nämä koskee nyt sitten koko keudaa ja koko keudan toimintaa. Ja me luvataan, että keudassa rakennat oman polun ammattiin, keuda luo työelämän kumppanuuksia ja keudassa saa innostua ja innostaa. Ja näihin asiakaslupauksiin nyt sitten kytketään ne meidän kehittämisohjelmat. Ja jos nyt muistan oikein, niin taitaa olla niin, että tuossa ensimmäisessä on 3 kehittämisohjelmaa ja noissa 2 seuraavassa on 2 kehittämisohjelmaa. Ja niitä viedään nyt sitten, no oikeastaan tämän syksyn aikana aletaan viemään niitä nyt sitten käytäntöön. Ja sitten mikä on se meidän visio? Me halutaan olla innostava, aktiivinen ja yksilöllinen. Ei muuta. Ja me ollaan joskus haluttu olla, niin me ollaan haluttu olla kansainvälisiä ja me ollaan haluttu tuottaa huippuosaamista. Mutta me nyt jotenkin luotetaan siihen, että jos me ollaan vuonna 2020 tämmöinen, niin ne tulee sieltä ikään kuin sivutuotteina. Et me ollaan silloin onnistuttu aika monessa asiassa, jos me ollaan innostava, aktiivinen ja yksilöllinen. Ja sitten mä näytän tähän lopuksi, näytän sen strategiavideon. Me tehtiin Tussitaikureiden kanssa strategiavideo ja se kertoo 2 minuutissa sen, että mitä me tuossa tavoitellaan.
siinä tuli ehkä vähän vahingossakin semmoinen todella kova lupaus noiden asiakaslupausten lisäksi, että siellähän, no näette kohta, mitä siellä luvataan. Ja, nyt sitten varmaan tämän jälkeen niin Outi ja Sari tulee tähän ja mennään sitten siihen luotaintoimintaan ja katsotaan, mitä se käytännössä sitten voisi olla tämmöinen niin kuin hankkeiden käytäntöön vienti. Mutta katsotaan tämä video nyt ensin, sikäli kun, ainakin äsken kun treenattiin, niin tämä lähti tästä. Muutos lähtee yhteisestä innostuksesta. Keuda uusin silmin. Ammatillinen koulutus tuottaa osaajia ennalta määritetyllä koulutusputkella. Putkimiesten, kosmetologien, kokkien sun muiden pitää valmistua kellon tarkasti samassa aikataulussa. Samoilla opetusmenetelmillä ja identtisillä taidoilla. Pullamössä putoaa pois kesken. Hävikki kuuluu asiaan. Hei, haloo! Ei nyt aivan niinkään. Ammatillinen koulutus on kehittymässä uuteen suuntaan. Ja me Keudassa olemme kehityksen etujoukoissa. Uudistuneessa Keudassa keskitymme opiskelijoihin, työelämän kumppaneihin ja henkilöstöön. Katsotaan, mitä se tarkoittaa käytännössä. Keudassa rakennat oman polun ammattiin. Koulutuspolut ja valinnat lähtevät opiskelijan tarpeista. Opiskella voi monimuotoisesti, joustavassa aikataulussa ja omien taitojen ja oman kiinnostuksen mukaan. Keudasta valmistuu entistä monipuolisempia ammattilaisia. Keuda luo työelämäkumppanuuksia. Yhteistyö on entistä monipuolisempaa. Sitoudumme kehittämään yhdessä kumppaneidemme toimintaa ja henkilöstöä sekä luomaan uudenlaisia palveluja. Kehitämme tulevaisuuden koulutusta ja koulutamme kumppaneidemme tarpeisiin tuorein taidoin varustettuja osaajia. Keudassa saa innostua ja innostaa. Kaikki lähtee keudalaisten intohimosta työhönsä, ja innostus tarttuu. Arvostamme ammattitaitoamme ja myymme osaamisemme opiskelijoille, kumppaneille ja työtovereille päivittäin. Autamme yhdessä tulevaisuuden osaajia löytämään omat polkunsa. Uusi tapamme toimia muuttaa kaikkea toimintamalleista aikatauluihin ja oppimisympäristöihin. Onnistumme muutoksessa, koska uskallamme kokeilla luovasti ja avoimesti sekä oppia virheistä. Siksi voimme tarjota Suomen parasta ammatillista koulutusta. Teemme Keudasta yhdessä innostavan, yksilöllisen ja aktiivisen. Keuda.fi